I'm more than alright. Can't you see my smile? And why shouldn't I? I fall these people around. Mä toivon, että tuomaristo kuuntelee mun biisin muutamaan otteeseen. Kuunnellen siis sitä mieletöntä pianon soittoa. Ja sitten meillä tulee, täytyy nyt ihan tässä sanoa, että ihan mielettömän hienot jousiarrit siihen. Siitä tuli, tai tulee aivan mielettömän hieno siitä niin kuin sävellyksestä ja sovituksesta ja koko jutusta. Ja sen lisäksi mä toivon, että tuomaristo kuuntelee sitä ihan muutakin kuin muusikkoina, ihan vaan sitä tekstiä. Ja löytää sen niin kuin omasta elämästään sen saman. Mä kirjoitan niin ympäripyöreästi, että se varmasti osuu kehen hyvänsä.